Hyvää illanjatkoa. Aattoa odotellessa. Iloista iltaa, hyvät katsojat. Joulukuusi on perinteisesti totuttu yhdistämään jouluun. Mutta minkälainen on tämän joulun kuusi, visuaalisti Leena Torkler? Ja tänä jouluna voi olla hyvinkin perinteinen kuusi, joka on koristeltu hyvin perinteisin koristein. Tai sitten kuusi, joka on koristeltu hyvinkin ennakkoluulottomasti. Siinä voi olla vaikka lahjaesineitä, joihin on kehitetty yhtenäinen väritys. Ja vaikka tällainen kuusi, joka olisi nostettu pöydälle ja pöytäliina olisi vielä soinnutettu näiden lahjaesineiden sävyihin. No sanoppa, mikä on sinun oma mieli joulukuusesi tänä jouluna? No se voisi olla tämmöinen pieni pöytäkuusi, jossa on värityksenä ruskeaa ja turkoosia. Ja siinä on käpyjä, kaneleita ja pähkinöitä. Oikein hyvää joulua sinulle, Leena. Kuin myös sinulle, Eija. Ja oikein hyvää ja iloista ja idearikasta joulua teille, hyvät katsojat. Tämä sottapytty on Lordi Greystoke, pienenä. Jos et tiennyt, älä välitä, ei hänkään tiedä. Apinoiden kasvattamana hänestä tulee legendaarinen Tarzan, ja sukutausta paljastuu vasta paljon paljon myöhemmin. Elokuva Greystoke kertoo Tarzanin tarinan aivan alusta Burroughsin kirjan mukaisesti. Seikkailija keskeisempänä teemana on ihminen alkukantaisissa oloissa. Sinustako uusi tähti Suomen operetti taivaalle? Ilmajoen musiikkijuhlat sekä Vaasan opera ja MTV Oy järjestävät Suomen operetti tähtikilpailun, joka käydään kevään 91 aikana. Kilpailu huipentuu ensi kesäkuussa Ilmajoen musiikkijuhlilla pidettävään TV-finaaliin, jossa säestyksestä huolehtii Vaasan kaupungin orkesteri. Sääntöjä voit tilata Ilmajoen musiikkijuhlilta puhelinnumerosta 964 547 050 tai MTVn musiikkiosastolta puhelinnumerosta 90 15 001. Lisätietoja antavat Leena Pihlaja Ilmajoen musiikkijuhlilta ja Helena Malmio MTVstä. Vuosisatamme 10 merkittävimmän elokuvan joukkoon on nykyisin mainittu Francis Ford Coppolan ohjaamat Kummisetä-elokuvat. Tänään täällä MTV:ssä alkaa 9-osainen sarja, joka on koostettu kahdesta ensimmäisestä Kummisetä-elokuvasta. Tässä sarjassa on vajaa tunti ennennäkemätöntä materiaalia. Ja päähenkilöjoukko on todella komea. Heistä mainittakoon muun muassa Robert De Niro, Marlon Brando ja Al Pacino. Huomenna on vihdoinkin se odotettu jouluaatto. MTV aloittaa aattoillan kello 19.35 ykkösverkossa ohjelmalla Kauneimmat joululaulut. Kello 20.35 alkaa siis elokuva Greystoke. Kakkosverkossa alkavat 10 uutiset jo kello 20.45
Huomioikaa tämä poikkeuksellinen alkamisaika, siis kello 20.45. Jouluaattoiltamme täältä MTV:stä päättyy kello 20.50 alkavaan Taatan joulusaarnaan. Älä anna tilapäisen säryn pimentää päivääsi. Panadol on särky- ja kuumelääke, joka sisältää parasetamolia. Panadol sopii myös monille herkkävatsaisille. Joskus on syytä ottaa särkyä lievittävää lääkettä. Mutta jos särky jatkuu, käänny lääkärin puoleen. Tilapäiseen särkyyn, Panadol. I know you from somewhere? That's original. Emerson High, 1975. You're in my class. I was your teacher. Kuinka iho pysyy sileänä ja nuorena? Oil of Olay. Se palauttaa ihon menettämän kosteuden, koska se muistuttaa ihon omia luonnollisia nesteitä. Miss Fitzhenry? Bugsy Brown. Wow. Oil of Olay. Sileä iho näyttää nuoremmalta.